Ja tervetuloa uuden videon pariin, Soraten 25, ja tänään jatkuu jälleen kerran F1-24 Driver Career-sarja. Tänään meillä on toinen kilpailu, eli toinen kauden kakkosen Saudi-Arabian Grand Prix. Ja jos ette vielä Australia-jaksoa käynyt katsomassa, niin käykää ihmeessä, koska eka jakso se oli aika mielenkiintoinen kilpailu. Niin kuin mä voin sanoa suoraan, Aston Martinista on tehty monsteri. Kuten nähdään tästä suoraan, he ei menettänyt Regulation Changein aikana mitään, niin sen takia he pysyvät tuolla kärjessä, joten heillä on tosi hyvä auto tällä hetkellä. Mutta miten sitten tällä viikolla, tai miten oikeastaan tänään sitten käy täällä Saudi-Arabiassa, niin se on sitten ihan oma juttunsa. Mutta heti ensimmäisessä, kun me nähdään, me oltiin P20, meillä meni internal combustion engine, ne 5 kierrosta ennen matkaa maaliin, niin vähän pilalle, kuten tästä nähdään tosiaan. Joo, 5 kierrosta ennen maaliin meillä menee moottori, ja näin ollen meidän maallinen top 5 sijoitus meni siihen, ja tältä näyttää ensimmäisen kilpailun jälkeen MM-sarjan piste. Eli Aston Martin otti tuplavoiton, niin paljon pistettä kuin vaan mahdollista. Mun vapaaharjoitukset näytti tältä Saudi-Arabiassa, eli saatiin 240 pistettä. Täydet pistet vaan, mitä voidaan saada, ja saadaan vähän experienceä ylemmäs, niin se on aina totta kai hyvä juttu, koska noita menetettiin aika paljon ton DNFn takia noita statseja, niin se oli yksi pikkuinen ikävä asia. Ja tässä oikeastaan näette, että 3 practice programmia perfect, ja 8 kierrostahan tuossa tuli ajettukin, että aika hyvin saa noita niin kuin experiencen tonkin kautta, ja aika johon kun päästään, niin meillä tuli heti ekana ongelma, electrical system fault, eli siinä sitten jouduttiin minuutti odottamaan, mä pistän bensa-asetukset kuntoon, paineet pistän niin alas, tai oikeastaan minimille mitä voin, niin sitten vähän säädin setuppia, että mä halusin ottaa suoravauhti itselleni lisää, koska meillä oli tosi paljon ongelmia suoravauhdin kanssa, että tosi paljon niin kuin menetettiin suorilla vauhtia aita vastaan vapaissa harjoituksissa, niin tolla mä nyt halusin sitten korjata ton tilanteen, mutta Q1 me päästään aloittamaan, ja tää Saudi-Arabian rata, niin tää on, en tiedä mitä oikein vielä sanoa, koska mä en oo kauheasti, mä oon ajanut nyt niinku, tää on 4. kerta kun mä ajan tätä, mä oon nyt 2 kertaa ajanut tota kareerissa tämän niinku omassa kareerissa, ja 2 kertaa mun ja Parkisakon co-op kareerissa, et se on niinku, en osaa oikein vielä kunnolla sanoa, mutta kuten nähdään suoraan, niin 60 heti ensimmäisen sektorin jälkeen, tonne, oliko se Magnusseni vastaan, ihan hyvä alku ainakin. Tästä vähän jarrutus meni liian pitkäksi, ei saatu apexia, ja sen takia tullaankin menettämään pikkusen aikaa, mikä nyt ei ollut ihan se ideaalin tilanne, mutta 288 on se, minkä alle pitäisi päästä. Me saadaan 283, ja meidän Q1-aika tulee riittämään sijalle 10, joka olikin tossa Bahrainissa aika meille tota tuttu sijoitus. Ja me Bahrainissa otettiin kilpailuun 105 AI, kun me otettiin, niin nyt meillä on aika olisi taas 110 AI, ihan vaan sen takia, koska mä halusin nähdä, että onko se Bahrain, vaan minkä takia mä en pärjännyt, koska kuten nähdään, niin jäähän noin 1,5, oikeastaan 10 Hamiltonin ajasta, eli tää nyt näyttää pikkusen paremmalta, jälleen kerran ykkössektorin jälkeen, niin ollaan 60 Oconin edellä, mutta taas mitä mä haluan sanoa, niin toi mun setuppi, niin ne on tosi korkeat siivet tonne, niinku, tai en voi sanoa tosi korkeat, mutta ne on korkeat siivet, ja siitä just näkeekin tuonne ykkössektori, missä niitä siipiä tarviikin, niin ollaan aika usein noita nopeampia verrattuna muita vastaan, ja sitten täällä niinku kakkos-kolmossektoreissa menetetään se kaikki etu, mitä ollaan saatu, niin pitäisi varmaan niinku keskittyä siihen, että laittaisi nekin semmoiseen balanssiin, että ei välttämättä se ykkössektori nyt niinku yhtä hyvä olisi, vaikka nytkin ollaan sekunti melkein Oconia nopeampia, joten niinku vauhtia meillä ainakin on, siellä on muitakin vielä kierroksella, ja tässä mikä niinku Saudi-Arabiassa on tosi jännä, että pelkästään hotlappia kun käytetään, niin toi ERS, se ei kulu melkein mitään. Meillä on edelleen niinku tommonen yli 80%. Totta kai se tulee takas aika nopeastikin, että nytkin ollaan niinku melkein 90. Niin se on jännä, mutta overtakeen mä en halua koskea, koska muuten nämä aikaa olisi vähän liian helppoja. Koska aikaan ei tosiaan käytä overtakeen, mutta Q2, se riittää meille 6. joten okei, se oli sitten oikeasti hyvä kierros. Paljon ne erot sitten on meillä, niin sekin kiinnostaa nähdä. 40 kärkeen, siellä on Alonso ja Norris 1000:osan päästä toistelta, aika tasasta, ja ollaan jopa 30 nopeampia kuin Hamilton, ja siellä on itse asiassa George Russell, joka tippuu, tommonen ensimmäinen, kauden ensimmäinen niin kuin yllätystippuja aika ajoissa, niin kuin Bahrainin ja Saudi-Arabian jälkeen, mutta Q3, me päästään näkemään mun kokonainen kierros Saudi-Arabiassa, ja mä voin sanoa oikeasti tämän kierroksen, että tää oli yllättävän hyvä. Mä oikeasti jälkeenkin päin olin sillä, että okei, kyllä tää niinku onnistui, kun nähdään heti suoraan, niin hyvin saadaan tästä leikattua näitä kantterit sen verran, että saadaan niinku mahdollisimman hyvä ulostulo, saadaan tosi hyvä ulostulo, ei mitään ongelmia. Nyt tää seuraava pitää saada rengas mahdollisimman lähellä tuota sisäseinää, ja kuten nähdään, niin tosi lähellä ollaan. Kaasu melkein pohjassa koko yhdistelmän ajan, niin erittäin hyvä juttu. Kuten nähdään, jälleen kerran kaasupohjassa kantterin päältä. Tässä mä jouduin aina vähän nostamaan, mitä mä aina ihmettelenkin, kun jotkut pystyy vetämään ton ilman, että nostaa, mutta mä joudun valitettavasti nostamaan, ja kuten nähdään, niin ollaankin 30 Norrista edellä ykkössektorin jälkeen, joten niin kuin hyvä aloitus ainakin tälle meidän kierrokselle. Toivottavasti kakkos- ja kolmossektori sitten yhtä hyviä, se melkein
minuuttitasan.3 on Norriksen toi kakkosektori, joten nyt sitten vaan katsomaan, kuten nähdään, niin tosta olisi ehkä vähän tiukemman linjan saanut ottaa tohon mutkaan tultaessa, mutta sitä ei nyt ei tarvi murehtia sen takia, koska tuo oli ihan hyvä, hyvällä vauhdilla silti päästin, ja kakkosektorin jälkeen meidän ero Norrikseen on noin 20 nopeampi, joten hyvä tilanne, ja kuten nähdään taas, niin ei ihan sitä Apexia saatu täydellisesti, mutta silti päästiin nopeasti, hyvä ulostulo tosta mutkasta, ja nyt sitten tiukalla linjalla tuo sisäseinää vasten, ja nyt sitten viimeinen mutka, toivottavasti saadaan Apex onnistumaan täydellisesti, ja saataisiin siitä sitten vielä lisää aikaa, ja kuten saadaankin, saadaan tosi hyvin toi, ja hyvä ulostulo tosta, nyt sitten vaan 27.3 on sen aika, minkä ajan meidän alle pitäisi päästä, ja meidän kierros on 27.3 myös, joten se riittää meillä tänään Saudi-Arabiassa P6, joten tästä tulee mielenkiintoista nähdä, miten meillä kilpailu tulee menemään. It's still new to Formula One, but it has fast sweeping corners, already making it a favorite. Welcome to the Saudi Arabian Grand Prix. So let's take a look at a topographical map of the Jeddah Street Circuit. As you can see, a number of challenging corners for the drivers to master here. We'll see just how much the teams have benefited from their time spent in practice this weekend. And like many street circuits, this track has the potential to punish drivers that get it wrong. Let's hope we avoid any safety cars today. It's time to see how our drivers are stacking up after yesterday's exciting qualifying session. Fernando Alonso lines up on pole position, and Max Verstappen lines up alongside. Looking at the rest of today's grid, we have Sainz, Leclerc, Perez, the Flying Finn, Norris, Hamilton, Oscar Piastri, Gasly, Russell, Ocon, Hülkenberg, Ricciardo, Tsunoda, Joe, Albon, Magnussen, Stroll, and Logan Sargeant. Which of these talented drivers will come out on top today? Peli ehdottaa meille yhden stopin strategiaa, että mediumilla tuommoinen melkein puolet kisasta ja sitten toista puolikas sitten hardella, eli eikö me tolla mennä, ja kilpailun lähtöjärjestys, niin meiltä hyvä aika on verrattuna siihen, että Bahrainissa ei pärjätty, niin voi olla, että se 110 aajoa siellä Bahrainissa vaan oli vasta niin vaikea. Täällähän meillä oli myös 110 aajoa, joten voi olla, että se on tuommoinen ratakohtainen nyt tälle tokalle kaudelle, mutta oltiin parempia kuin Hamilton, se on hyvä juttu. Myös Verstappen päässyt Aston Martinien väliin, pystykö tänään hän haastaa tänään näitä kilpailussa, niin saa nähdä. Muuten täällä ei mitään sitten ihmeellisyyksiä olekaan, että mennään lämmittelykierrokselle. 0.3. Ei todellakaan huono. Nyt sitten vaan tarvitaan hyvä startti tähän kilpailuun. Voitaisiko tänään yrittää miettiä ensimmäistä podiumia? Se olisi ainakin erittäin hyvä juttu. Lähtö, se nyt ainakin on tosi tärkeässä roolissa tänään. Ja ihan ok startti saadaankin. Me päästään sinne, oi Perez jää siihen vähän Leclerkin bussiin ja ulkopuolelle jää meille tilaa. Me päästään haastamaan siellä myös sitten Leclerkia sisäpuolelle ja Leclerc oli nyt parempi Ferri tuossa äsken aikaajossa, niin se oli ihan hieno nähdä, että Russell tippui jo Q2, niin se oli kyllä aika ikävä, mutta meidän startti on hyvä, noustaan kilpailussa jo viidenneksi, tää kelpaa meille, ja toivottavasti tänään ei mitään teknisiä ongelmia tuu meille, koska se olisi tosi ikävä, jos semmoinen tapahtuisi varsinkin toista kertaa putkeen, mutta tässä nähdään suoraan, että tää niinku mun setuppi perustuu tuohon ykkössektoriin, että meillä niinku pitäisi mutkissa ainakin sitä vauhtia olla tosi paljon, mutta sitten suorilla se voi olla sitten ihan niinku vaikeuskin meille tänään, joten pitää toivoa, että sitten vaan pysytään niinku mahdollisimman hyvin perässä ja pitäisi toivoa, että se DRS tulisi mahdollisimman nopeasti käyttöön, mutta hyvä startti, hyvä alku. Nyt sitten vaan toivotaan, että Hamiltonkin pystyy tekemään siellä taimpana hyviä ohituksia ja nousemaan ylös tota placeissa ja saamaan tänään Mercedekselle hyvät pistet. Ainakin ERS-avulla päästään haastamaan Leclerckia nytten, niin tää on tosi hyvä. Tää on tosi hyvä. Noustaan Leclerckin eteen, se on kilpailussa neljänneksi ja seuraavana sitten on Aston Martinit, joilla tällä hetkellä on aika hyvät autot, mutta katsotaan, jos meillä nyt vauhti heitä vastaan löytyy, niin se olisi semmoinen jopa positiivinen yllätys. Leclerc aika nopeasti pääsi ainakin haastamaan meitä, että ei mulla niinku heti kotiin ERS:n pois käytöstä, niin kyllä tuo niinku heidän suora vauhti on sitten ihan omaa luokkaansa, että ei niinku vaikea pärjätä heitä vastaan. Se pitää sitä ERS käyttää aika paljon oikeasti kierrosten aikana. Päästään haastamaan Leclerckia sinne ja samaan aikaan myös Verstappen lähtee haastamaan Alonsoa sinne sisäpuolelle, joten nähdäänkö siellä ohitusyritys? Ei nähdä ihan. Nytkö lähtee Verstappen nyt sinne ulkopuolelle haastaa viimeisen mutkan? Nähdäänkö kärjessä muutosta joku muukin kuin olisi Aston Martinin ensimmäistä kertaa tällä kaudella? Toinen kilpailuhan tää vasta on, ettei se vielä niinku paljon mitään kerro, mutta kumpi saa DRS nyt? Se on
Verstappen, nytkin sitten pääsee Sainzkin tohon mukaan. Sainz lähtee, ei lähde sisäpuolelle, niin vähän jännä. Me saadaan myös nopein kierros, niin se on mukava pikku yllätys. Ja Sainz sinne kyllä pääsee haastamaan sitten Verstappenia, mutta me päästään samaan aikaan myös haastamaan Alonsoa. Noustaako kilpailussa jopa kolmanneksi? Voidaanko nousta tässä vaiheessa jo kilpailussa kolmanneksi? Kyllä noustaa Alonso eteen. Ensimmäisen kilpailun voittaja nimittäin Alonso, niin tää oli hyvä. Tää oli hyvä move meiltä kaikilta. Siinä menee rinta rinnan. Tää olisi meille mutta aika hyvä paikka lähteä tekemään ohitusyritys tässä Sainzin sisäpuolelle ERS-DRS-kombo. Ja siitä sitten kato Verstappenin rinnalle ja myöhempi jarrutus ja ulkopuolelta pieni liukuminen ja noustaan Saudi-Arabian kilpailun kärkeen. Tää on hieno nähdä. Siihen nähdä, että oikeasti Bahrainissa me kärsittiin aika paljon, niin nyt kärkeen niin kyllä kelpaa tosi paljon. Nyt vois kyllä yrittää saattaa yli sekunnin ero Verstappen, niin sehän voisi auttaa meitä oikeasti aika paljon tänään. Pientä summa ainakin seinä, otetaan sen, nyt ei ole ihan ideaalia. Meidän ensimmäinen tehtävä on keep tire wear under 29.5%, joten 4 kierrosta aikaa, no se muuten voi mennä aika tiukoillekin, jos oikeasti miettii tarkalleen. Täällä on niin paljon näitä nopeita mutkia, niin toi prosentit vaan nousee aika nopeasti. Sen sijaan Verstappen pääsee heittämällä meidän ohi. Ei mulla niinku, ei mitään mahdollisuutta haastaa tossa vaiheessa. Sen sijaan, no, vaikka hän pääsee helpolla meidän ohi, niin kyllä mekin ainakin yritetään päästä helpolla ulkopuolelle ja seuraava mutkan sisäpuoli ja noustaan Saudi-Arabian kilpailun kärkeen takas. Laitetaan nyt niin paljon, kun tuohon meidän taakse ilmestyy tommonen kunnon jono. Kaikki on niin tasaisia, paitsi noin Astonit on nyt... Mä oon vähän yllättynyt, miten ne ei täällä Saudi-Arabiassa on niin vahvoja. Et voiko sitten olla, että kaikki radat ei vaan niille sitten niinku sovi autoa. Se olisi ainakin hyvin mielenkiintoista nähdä. Samalla kun meillä on kaikkea tässä meidän lähellä, mutta Hulkenberg on kilpailun ensimmäinen keskeyttäjä myös. Me päästään vielä Verstappen sinne sisäpuolelle, nyt vaan varovasti rullata, ettei kenenkään kylkeen tulla, mutta joo. Me tajutaan saada toi tehtävä tehtyä. Me ei totta kai päästä Verstappen, johon meillä ei tarpeeksi ERS ole. Sen sijaan Alonso pääseekö jopa molempien ohi. Tässä totta kai Verstappen pystyy vielä haastamaan ja meillä switchbacki. Tehdäänkö me se, mitä mä luulen? Oi, nyt menee tiukoille. Myöhempi jarrutus ja kyllä, me noustaan upealla tavalla takas kärkeen. Alonso on toinen, Max Verstappen kolmas. Nico Hülkenberg keskeyttää tosiaan ja on näin ollen Saudi-Arabian kilpailu ensimmäinen keskeyttäjä ja ensimmäinen keskeyttäjä tähän kauteen, jos nyt mua ei lasketa. Tällä kierroksella meidän on tarkoitus mennä varikolle, mutta sitten kun Alonso on tuossa meidän edessä vähän ikävästi. Kyllä. Siinä haardeille sitten. Paljon täällä toi 60 toi limitti. Vitsi se on paha, kun se joillain on 80, joissa se on 60. Niin toi on aina pikkusen paha, mutta me ollaan jo toisena tässä. Tää on hyvä. Nyt sitten pitää vaan toivoa, että ei tule mitään virheitä. Ja kuten me nähdään heti, niin meidän eturenkan kanssa on virheitä. Ja meidän pitää sitten odottaa Verstappenia, että meidän edelle pääsee. Joten nyt menee paljon aikaa. Ja myös Sainz pääsee meidän edelle. Joten nyt me hävittiin tosi paljon aikaa sitten loppujen lopuksi. Tää voi nimittäin pelata Alonson pussiin sitten aika isosti. Voi muuten oikeasti pelata, mutta toivottavasti haarit meillä toimii hyvin, koska ainakin mikä varmaa on, niin haarit, ne kuluu ei melkein mitään tällä radalla. Nyt pitää nähdä, että mihin se Alonso tippuu, vai joutuu, pääseekö se takaisin kärkeen. Nimittäin jos se kärkeen pääsee, niin sitten me voidaan olla jopa isoissa vaikeuksissa. Miten käy, siellä se Alonso menee jo. Menee tosi tiukoille Verstappen sinne rinnalle, ja Alonso pääsee just ja just kärkeen, joten se yhden kierroksen overcutti niin näköjään on toiminut hänelle, joten eihän tää nyt oo yhtä hyvä. Onneksi meillä nyt lämpimät renkaat on hänellä ehkä vähän viileet, niin voi olla, että ensi kierroksella taas yrittää Verstappen hakea ohitusyritystä. Meillä ainakin kattokaa tää vauhtiero tässä ykkössektorista. Me nähdään suoraan, että toi ykkössektori on meille se nopeampi ja saadaan nopeampi myös purppuraa siitä, joten toi on hyvä. Päästä jopa Sainzin ohi ulkopuolelta. Annetaan auton vaan rullaa ja noustaan yksi sijoitus ylöspäin ja ollaan podiumsijoituksella tähän kilpailuun mentäessä. Nopein kierrotas 30.1, se on aika hyvä. Nyt lähtee sitten Verstappen haasta Alonsoa ulkopuolelle, seuraavan mutkan pääsee sisäpuolelle. Kumpi saa paremman kiihdytyksen, kyllä se Alonso näyttää saava ja Verstappen vielä jää siihen taakse, joten ei vielä saada Alonsolle semmoista kunnon haastajaa. Tää vaan tehdä kaikkemme, että voitais ohittaa hänet. Imu apuu siitä nyt Verstappenista eka.
ottaa Alonsosta sittenkin tämmönen hyvä imuapu, mistä päästään Verstappenin rinnalle. 350 melkein mennä ja myöhäinen jarrutus tosi pitkälle toki menee, mutta saadaanko parempi linja ja noustaanko kärkeä vai saako Verstappen pidetty sen tilanteen? Kyllä se näyttää siltä, että Verstappen saa, mutta me päästään siihen ulkopuolelle silti ja aika hyvä tommonen huijaus saatiin Verstappenin vasta tehty. Mä kyllä taas porukka ihan omalla vauhdilla ohi. Kyllä se Verstappen pääsee siihen meidän eteen ja me vähän laitettiin Alonso ahtaalle, mutta me saadaan ainakin toi tehtävä tehty, niin se on taas yksi vihreä asia tässä kilpailussa. Ja Hamilton on siellä 8 tällä hetkellä, eli kyllä se niinku pistetä olisi ottamassa, mutta kyllä se kelpaisi, jos se vähän enemmänkin niitä saisi kuin 8. Totta kai hänellä on pientä matkaa, että hän pääsisi seuraaville pistesijoituksille, niin se on niinku yksi miinuspuoli tällä hetkellä. Mutta onneksi vielä on 10 kierrosta matkaa maaliin. Ihan mitä vaan voi tapahtua. No, sanotaanko, että ei ihan mitä vaan, koska damage kun ei toimi, niin ei paljon asiat niinku... Paljon asioita ei tapahdu. Paitsi ulkopuolelta Verstappeniin vastaan. Tää auto, se kyllä vähän menee leveällä linjalla, mutta me saadaan nyt ERS-avulla taas toi hyvä ulostulo ja sisäpuolelle hyvällä linjalla ja takas kilpailun kärkeen. Nyt lähtee Sainz haastamaan Verstappenia. Pystyykö hän saamaan sen ohituksen tehty? Se voi nimittäin Sainzilla olla aika hyvä, jos on tänään Alonsoa edellä. Koska voi olla, nimittäin voi ottaa isoja pisteitä tänään, mutta Verstappen pystyy pitämään tuon kakkosituksen. Ja nyt meillä on semmoinen ero jopa, että tämän ykkössektorin jälkeen me voidaan ehkä saada tuo ero jopa yli sekunti. Joten nyt meidän pitää kokeilla sitten tehdä näin. Miettikää, miten paljon se voisi auttaa meitä tämän loppukilpailun ajan, kun kierroksia käy nyt ei ole enää kauhean paljon jäljellä. Tuommoinen sekunnin ero nyt tuli se, toi seuraava mutka, siinäkin mä pystyn vielä ottaa itselleni aikaa ja... Ei kyllä tosi leveällä linjalla, tein nyt ihan... Ei ollut ihan ideaali toi linja tossa, mutta silti toi yli sekunti on ero, joten... Toi muuten pystyy ratkaisemaan ehkä tämän kilpailun, jos hyvä tuuri käy. Nyt ei Verstappen saa DRS, ja Sainzikin, niin jos haluaa meistä saada DRS, niin pitää vielä kuitenkin... Päästä Verstappenin ohi ja ottaa aika kovastikin kiinni. Nyt siellä on sitten kaikki oikeastaan lähellä toisiaan. Me saadaan myös nopein kierros. Alonso nousee kärkeen, mutta pystykö Verstappen siellä olemaan jopa semmoinen pieni tuplahoitus tähän ensimmäiseen mutkaan? En tiedä yhtään, ainakin ei näytä sieltä. Voi olla nyt nimittäin tasaisia, ne kyllä nyt kaikki on siellä. Sainz nousee takaisin Alonso eteen. Se nyt ainakin meni tapahtui tossa, mutta me ei oltu muuten kaukana seinästä. Alonso pääsee eteen. Ja nyt se taittaa taas vähän rauhoittua se tilanne siellä. Ennen sitä ainakin seuraavaa suoraan. Sainz pääsee eteen, eli kyllä ne edelleen menee rinta rinnan. Okei. Wow. Kaikki on vitsi 80 sisällä. Verstappen nousee kolmanneksi. Nyt mua kiinnostaa nähdä, miettikää jos Alonso ei pääse podiumille, niin voi toi MM-sarjan kärki taas muuttua aika isostikin vielä. En tiedä mitään yhtä, miten se vaihtelee, sillä Verstappen nousee kilpailun toiseksi, Alonso on kolmas, Sainz on neljäs. Norriskin on siinä ihan kaikkien lähellä vielä. Viimeinen kierros on tosiaan alkanut ja meidän kilpailu niin ollut hyvä, on tykännyt. Siis mediumilla tämä auto tuntui vähän jännältä ajaa, mutta hardille kun päästi, niin tämä auto on ollut tosi hyvä ajettavana. Tämä niin kuin hardinkin rengaskulma nyt täällä, mikään kauhean iso ei loppujen lopuksi ole ollutkaan, tästäkin nähdään, että meidän renkat, vasemman puoli 16-29-19, toinen puoli nyt vähän enemmän, koska me ollaan nyt vähän enemmän osuttu seiniinkin noilla renkailla, niin sitten totta kai vähän kuluttaa myös niitä, mutta muuten tähän kilpailuun, niin näyttää siltä, että meidän ensimmäinen Mercedes-voitto tulee meidän toisessa Mercedes-kilpailussa, joten tää on ihan hyvä, mikä myös vähän yllättää, niin toi Aston Martin, se ei ollutkaan niin ylivoimainen täällä Saudi-Arabiassa, vaikuttaako sitten itse tää rahaa siihen miten paljon, niin se on totta kai niin kuin yksi asia, mikä varmasti on ihan hyvinkin mahdollista, mutta nyt sitten vaan jännittämään, että ketä meidän kanssa vielä podiumilla tulee olemaan, koska se voi periaatteessa olla ihan kuka vaan noista nelikosta, ketä tuolla tällä hetkellä ajelee samassa kasassa. Ja pääsee viimeiselle suoralle tästä. Verstappen tulee saamaan, kaikki saa nyt DRS, joten tuo menee nyt hyvin jännäksi. Se päästä näkee ihan niinku live-tilanteen tästä, mä en näe, mun pitää katsoa tuota karttaa. Verstappen nousee sinne kakkoseksi. Pääsikö Sainz sinne vielä myös mukaan? Ei ainakaan tästä kuvakulmasta.
nyt toi loppu sitten simuloijankin meille, koska me ei tiedetä lopullista tulosta, mutta me voitetaan tämä kilpailu. Come on, toinen voitto. Tai toinen kilpailu, toinen ensimmäinen voitto Mercedeksellä. Ja Saudi-Arabian kilpailun lopulliset tulokset on tässä. Me voitetaan tosiaan kilpailu sieltä 6, joten aika hyvää. Mä oon myös yllättynyt siitä, että meillä on ylivoimaisesti nopein kierros, joten se on ihan siistiä, että meillä sen verran sitä vauhtia löytyy. Mun kanssa podiumilla on Max Verstappen ja Fernando Alonso. Olen yllättynyt edelleen siitä, että Aston Martinit ei ollut täällä kauhean ylivoimasi, ja yksi mihin mä oon pettynyt, niin Hamilton vasta 10, niin toi on vähän ikävä. Meillä on kuitenkin ihan ok auto, hänen ratingit ja statsit on aika hyviä, niin vähän ihmettelen, että miten ei sitä vauhtia sitten enempää ollut, mutta kilpailussa oli yksi keskeyttäjä, se oli Nico Hülkenberg, ja eipä mitään muuta tässä kilpailussa sitten oikein tapahtunutkaan. Sitä ennen kuin mennään katsomaan, niin Alonso johtaa MM-sarjaa 8 pisteellä, sitten tulee Verstappen, Aston Martinin Carlos Sainz sitten kolmantena, ja me noustaan neljänneksi, kun saadaan tosiaan 26 pistettä, joten hyvä siihen nähdä, että vaikka viime kilpailussa DNF tuli, niin täältä sitten täydet pisteet, niin kyllä kelpaa. Täällä sitten niin Aston Martin johtaa reilullakin pisteerolla, ja sitten tulee Red Bull ja meikäläiset, joten tää on erittäin hyvä juttu. Seuraavaksi jaksossa meillä on luvassa Australian Grand Prix, sitä mä tuun odottaa tosi paljon Australian radasta, mä tykkään tästä pelistä tosi paljon. Jos tykkäsit videosta, pistä videot tykkäystä, tilkkaa kannustat uusia, ja me näkyy kyllä seuraavan videon parissa, Soratinen25, heipä hei!